Jyri Hietaharju, keskiviikko päivä ja kello huitelee kohta 3 ja täällä on alkamassa taitotori. Kerros vähän taustoja. Kyllä, eli perinteinen keskiviikko. Meillä on sillä lailla taitotori aina 4 ikäluokalle, eli nyt tällä hetkellä 2012 syntyneet 8-vuotiaat on nuorimpia ja vanhimmat on sitten 2009 syntyneitä. Ja meillä on täällä opetusta, taito-opetusta sillä lailla, että pääpaino on niin kuin teknistaktisissa asioissa. Meillä on kuljettamista, suojaamista, kääntymistä, ohittamista, harhauttamista, maalintekoa, erilaisia juttuja. Ja taitotori on ympärivuotista toimintaa. Oikeastaan toukokuun on sellaista taukoa, että täältä hallista mennään ulos, niin toukokuun otetaan vähän happea tämän taitotorin suhteen. Mutta sitten kun pelaajat jää kesälomalle, niin taitotori jatkuu. Eli tämä on niin kuin vähän ylimääräistä reeniä. Eikä täällä ei olla joukkueita, vaan täällä ollaan yksilöinä. Kyllä, joo, ja sitten pelaajia jaetaan ryhmiin. Ja täällä on meillä valmennuksesta vastaa tietysti meitä seuran työntekijöitä ja sitten ikäluokkien valmentajia. Eli jaetaan niitä noin 10 pelaajan ryhmää. Välillä toki on sitten sillä lailla, että pidetään puhtaasti pelipäiviä myös. Että riippuu vähän sitten tilanteesta, että sit pelataan täällä. Tämä on oikein hyvä ja meillä on parhaimmillaan ollut yli 80 pelaajaa täällä. Että sitten täytyy iso kiitos niin kuin vanhemmille, että kello 15 keskiviikkona näin voi olla aika haastava niin kuin työssäkäyvälle ihmiselle saada pienet lapset tänne harjoittelemaan, mutta siinä on onnistuttu hyvin, että varmaan siinä on käytetty isovanhempia hyödyksi ja se on ollut kyllä mahtavaa. Ja totta kai kiitos siitä niin kuin meidän sitoutuneille valmentajille, että me on saatu hyvin tänne valmentajapaikalle, mikä mahdollistaa tämän toiminnan pyörittämisen tässä laajuudessa. Paljon se tekee prosentteina toi 84 ikäluokasta, kun meillä on yhteensä noin rapiat 700 lisenssiä seurassa, niin se on jo siitä yli 10%. Ja mitä siitä tulee? Se on melkein puolet niistä nappuista. No joo, ei ehkä ihan, koska siinä on kuitenkin niin isoja ikäluokkia. Esimerkiksi 2012 syntyneessä meillä on 80 pelaajaa kirjoilla, että ei siitä ihan 40 ole täällä, mutta sellainen sanotaanko 20-30 pelaajaa voi hyvinkin olla paikalla ikäluokasta, eli vähän alta puolet. Eli nämä on kerta kaikkiaan suosittuja ja varmaan hyödyllisiä? On. Pojat on tykännyt, pelaajat on tykännyt näistä. Hyvä sellainen ekstra joukkueharjoitusten lisäksi. Ja tämä on avoin kaikille. Tänne ei ole millään tavalla valittu pelaaja. Aina saa tulla, aina löytyy tilaa. Meillä on täällä koko halli vapaana. Ja sitten meillä on myös ollut niin kuin mahtavasti maalivahti rasti niin sanotusti, eli maalivahtivalmentaja on paikalla ja pojat pääsee koittamaan, mitä se maalivahtiharjoittelu maalivahtivalmentajan kanssa on. Sieltä löytyy innokkaita veskareita myös. Onko tämä vähän niin kuin korvaamassa sen, kun silloin kun itse olit pieni ja me muut oltiin vielä vähän oltiin isompia, niin silloin pelattiin pihapelejä. Onko tämä niin vähän korvaamassa sen? Kyllähän se tietysti siihen on mennyt. Että kyllä tämä on niin kuin varmasti se. Toki täällä yritetään myös antaa pelaajille vinkkejä, että miten jotain taitoa voi kotona treenata. Että tämä on otollinen paikka myös siihen. Mutta tämä on mahtava olosuhde ja me pystytään tätä hyödyntämään. Että se on tietysti seuralta hieno panostus. Meillä on tällainen vuoro olemassa. Niin, että vielä ei tarvitse kotona vaihtaa tekonurmea olohuoneeseen. No ei. Näinpä. Kiitoksia, Jyri. Kiitos.